Hola, hola, meikäläisen nimi on Jontolox ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video ajana on kesäinen kännykkäblokkari putki. Olisiko 16 kautta? Mikä se on? Jep, ei kun 15. Ups. No joo. Eli 15 jakso on nyt kyseessä. Joo. Joo, jos ei mene, mitä kuka pitää tuollaista ääntä, niin se on Pleikkari Vitoinen. Valitaita on ihan mesta akku loppu, niin että lataa akku. Niin kuin näyttää. Voisin ehkä jatkossa yrittää lähteä siinä puoleen aikaa kävelee töihin 7.30, 7:30 lähtee. Ne myöhästy töistä. Eikö nyt tuli paprikapannu, mä kuulin toi ovesta. Joo. Näin on. Vähän kuuma. Kuuma on tuo ulkona. Et, joo. Mut joo, se on sitten. Katsotaan. 28 on täällä sisällä. Huhhuh. Tai siis mun huoneessa on 28. Ei se. Joo. Mutta joo, summaro. Tilaa kanavaa Jontulox. Ei mun mitään muuta.